Kirjosieppoa ei ole tää nyt näkynyt. Kyllähän siinä kävi niin, että ne oravat pesärosvot karkotti taas. Karkotti perkelet sen kirjosiepon pesärosvot. Saatanan pesärosvot. Niinhän siinä kävi viime kesänäkin. Se kirjosieppo lähtikö, oravat karkotti, pesärosvot. Saatana, niitä on liikaa, mitä oravia, pesärosvoja. Niitä pitäisi harventaa. Pesärosvoja. Samoin jäniksiä on liikaa pihat täynnä. Eikö niitä kukaan syö? Söisivät ne. Nehän voi syödä. Miksi ne ei syö niitä jäniksi? Joka paikka täynnä jäniksi. Samoin niitä kesykyyhkyjä. Niitähän voi syödä ja paistaa. Niitä täällä tarvitaan. Ei se kesykyyhky tänne edes kuulu.